No niin, projekti täällä pikkuhiljaa pyörähtää käyntiin ja tänään olisi vuorossa niin sanotusti pillerin poisto, eli otetaan tuo vakioahi ja pakosarja tuosta pois ja ruvetaan sovittelemaan jotakin uutta siihen. Eli ei muuta kuin pistetään hanskat heilumaan ja muttereita löysälle. Letkua lähtee, eli öljyn meno siitä pois. Vesiletkut saa poistaa seuraavaan ahtimeen, ei tule vesikiertoa, mikä tähän tulee tilalle. Eli ei muuta kuin puretaan kaikki pois ja siellä on parissa paikassa joka näitä on purkanut, niin tietää, että siellä on pari vähän hankalampaa mutteria tuolla pakosarjalla, mutta kyllä ne sieltä lähtee. Sieltä seuraavaksi sitten öljyn paluuta irti. Ihan mukavan näköinen putki on siellä. Riittää seuraavallekin ahtimelle. Ja neste paluu pois. Siellähän on vähän vielä vanhaa nestettäkin näköjään jäänyt. Ja ei muuta kuin seuraavaa tavaraa irti. Tuossa muuta kuin on noita öljykanavia, niin yksi ihan näppärä tämmönen käytännön vinkki on earit. Earit sinne vaan, niin se kun siihen turpoon, niin eipäs menekään hiekanmujut sinne öljyn kiertoon. Tuolla onkin sitten tuolla pakosarjan alla, niin siellä on pari oikein mukavaa mutteria, mitkä pitää saada auki. Ja ei tää tälleen nosturilla niinku mikään älyttömän haastavan näköinen homma on, mutta joskus aikoinaan kun RS2 rakentelin, niin kyllä siellä kun kylmällä tallilattialla makoili päivän, niin kylläpä illalla oli selkä aika kiittävä olon. No niin, siellä se on meidän viimeinen vastustaja näkyvissä ja onko se kaikilla muillakin niin, että se viimeinen mutteri vastustelee, että minusta tuntuu, että se on mulla aina. Hankalin paikka ja se on siellä jumissa, ei muuta kuin paini. No niin, siellä se olisi viimeinen mutteri lähti pinnapultin kanssa ja näköjään tippui tuonne jonnekin samaan jemmaan, missä on 10 millinen ja 13 millin lenkki. No se löytyy sieltä. Eli nyt pitäisi olla pakosarja ja turpo irti. Joo, voi olla, että on pikkusen hankala yhdellä kädellä tuosta tuo paketti ottaa pois, mutta katsotaanpa miten meidän käy. Tuo vesiletku tai putki varmastikin on tiellä. No niin. Ei muuta kuin turpo pöydällä. Katsotaanpa miltä näyttää pakosarja. 2500 ajettu pakosarja, niin ei hyvältä näyttää. Ei ole murtumia, ei mitään. Mutta nyt se saa siirtyä paremmille laidunmaille tuo paketti. Ja ei muuta kuin ruvetaanpa sovittelemaan uutta pakosarjaa, miltä se näyttää. Ja tässä kohtaa toivotaan, että meillä ei ole niin sanottu normal katastrofe. Nimittäin näytti siltä, että tuo hukkaportti kyllä niin otti kiinni tuohon venttiilikopan kanteen, mutta toivottavasti se on tuo lämpöpelti ainoastaan, mihin se otti kiinni. Eli otetaanpa tässä vaiheessa tuo lämpöpelti väliaikaisesti pois ja ruvetaanpa vähän katsomaan. Joo, pinnapultit on nyt vähän eri kokoiset kuin oletin, niin otetaanpas tuosta skillin kampi käteen ja ruvetaan veivaamaan milli isommaksi noita reikiä. Katsotaanpa sitten uusi sovitus, eli lähellä ollaan. Kyllä se sinne vielä toivon mukaan sujahtaa. Ja tässä kohtaa jo voi mainita, että KKD Motorsport lähti projektiin mukaan niin tää on vähän semmonen
historiallinen hetki itselle, että tässä on kuitenkin 25 vuotta tehnyt autoja ja ensimmäinen niin sanottu yhteistyökumppani edes jossain määrin, niin erittäin valtava iso kiitos KKDlle. KKDlle mukaan lähtemisestä, että sieltä tulee turpoja, hukkaportti tuli ja kaikki tarpeet tulee sitten sieltä. Eli jatkossakin käytän heidän tuotteita kyllä ihan varmasti. No niin, nyt on tärskäytetty pikkusen isommat reijät sinne. Olisikohan se nyt ollut, hetkinen, 10 se ehkä oli. Pakosarja on tosiaan oma tekemä ja katsotaan miten se lähtee tässä moottorissa pelailemaan. Ei muuta kuin setti kiinni koneeseen, jos se mahtuu tuon hukkaportin takia. Siltähän se vaikuttaa, että hukkaportti ottaa niukasti kiinni tuonne venttiilikoppaan, mutta ei näytä kuitenkaan vielä täysin tekemättömältä tämä homma minun silmään. Otetaanpa tuo pois vielä. Ja saattaa nimittäin olla, että tuo pakosarja alapinta ei nyt jostain syystä, se vähän menee kallelleen tuohon, niin se vähän vääristää tilannetta. Elikkä moottorikorvakko, minkä tein, niin näyttäisi mahtuvan sinne just. Ja siellä on kyllä yksi pinnapultin mutteri, niin on enemmän kuin vaikea saada kiinni, mutta pakosari laitellaan kiinni sitten, kun se on moottori viimeisen kerran irti. Se saattaa meitä jonkun verran helpottaa. Lähdetäänpä katsoa, saako sen siihen suoraksi. Siellä oli yksi pinnapultti, mikä ei mahu täyspitkänä olemaan, kun ottaa tuonne pakosarjaan kiinni tuolla alapuolella. Eli se vähän vääristi meillä tilannetta. Niin. On kyllä todella pahan näköisiä ensinnäkin nuo pinnapultit tuolla. Oli kyllä kerta kaikkiaan vaihtokunnossa. Niin otetaanpa se huono pinnapultti nyt siitä, jos se vaan suosiolla lähtee, niin kokonaan pois. Ja sitten vielä yksi sovitus sen jälkeen mä uskon tämän homma, että kyllä se sinne saadaan menemään. Eli koneen poisotossa sitten niin asetellaan paremmin, mutta nyt otellaan vielä turpoa. Turpo tulee huomenna meille ja sille pitää tehdä koesovitus vielä, että saataisiin downpipen lähtö nähtyä hyvin tuossa, niin sen jälkeen eri hallille tämä auto tästä. Tämä on nyt täällä meidän korjaamotilossa, niin tämä on vaan haitolla tässä kaikkia. Niin tuonne omalle tiluksille viiessä ja siellä jatketaan sitten parempilaatuista videointia ja projekti eteenpäin viemistä. Joo, ja kuten arvata saattaa, niin sehän oli hivenen tiukassa siellä. Mutta ei muuta kuin 2 mutterin taktiikalla ja vähän induktiolämmitintä siihen kaveriksi, niin vaan joutui jonkun germaanin laittama pultti nöyrtymään. Eli ei muuta kuin tämä täältä pois ja sovitus pakosarjalle, niin kaiken järjen mukaan pitäisi mennä aika lähelle jo. No niin, pakosarja ainakin meni hyvin kiinni. Siellä on nyt molemmat päädyt, on 5- ja 1-sylinterin kohdalla on pinnapultti kiinni. Ihan karvan verran näyttää siltä, että on päässyt hitsatessa lämpiämään ja ihan vähän, 1,5 vääntynyt tuo laippa, niin pitää se hioa vielä ja siitä saa hyvän, mutta nyt sitten tämän päivän kuuma puheenaihe. Mahtuuko KKD Motorsportin 60-millinen hukkaportti tuohon paikalle vai ei? Huhhuh. On nimittäin sellainen homma, että rakkaat ystävät, siellähän on reilusti tilaa. Joo. 2-3 milliä jää tilaa vielä tuonne
nipalle. Eli se istuu siihen varsin täydellisesti. Tuo lähtö on vähän ylöspäin, mutta se ei haittaa mitään. Sitä pyöräytetään vaan jyrkällä kulmalla sitten downpipeen portin lähtö kiinni ja 3,5 tuuman downpipehan siitä mahtuu justiinsa menemään. Varmaan mahtuu 4:nkin, joku saattaa nyt mainita omassa mielessään, mutta 3,5 tuumainen riittää meille tähän vaiheessa erittäin hyvin. Hyvä. Pakosarja siis menee paikalleen ja tuo hukkaportti jännitti minua niin kuin ihan oikeasti, että mihin kulmaan se tuohon tulee, mutta kaikki laskelmat näköjään osu täydellisesti nappiin. Kerrankin. Ja siellä ei tosiaan vielä edes ole nyt pakosarjan tiiviste paikallaan, kun mä otin sen pois, että se ei tuossa rasvannut ja nylpäännyt, niin siihen tulee vielä pari milliä lisätilaa. Seuraavaksi sitten ruvetaankohan huomenna tulee turpo, niin katsomaan miten se mahtuu tuohon paikalleen. Ja toivottavasti ei rupea tulemaan mitään älyttömiä yllätyksiä. Se ottaisi jonnekin kiinni, mutta toivotaan, että se menee hyvin siihen paikalleen. Ja tosiaan koriosia en rupea muokkaamaan tästä, että kaikki muutokset pitää tehdä kyllä tänne irto-osiin. Pidetään kompe tässä vaiheessa vielä kompena. Pakko vielä kuikata tuonne moottorikorvakon ja pakosarjan väliin. Aika tipalle siellä jäi tilaa, mutta kyllä se sinne mahtuu. Sepä olisi auto tuotu tänne eri hallille ja täällä ruvetaan sitten jatkamaan projektia ja täällä ei ole nosturia, mutta täällä kuitenkin saadaan moottori tuosta nykästyä pois nätisti ja testailtua ja soviteltua kaikki. Ja täällä on hyvä näpräillä tuo moottori oikeastaan valmiiksi ja konehuone myöskin sitten lopulliseen ulkoasuun. Eli täällä jatketaan askartelua. Tuossa on tuo jo aikaisemmin levitetty CRX. Se on tosiaan pellillä tehty leveämmäksi ja tuolla nyt taitaa olla jo kaikille minua seuranneille niin tuttu peli tuo golfi. Tuossa pikkasen keulaa hahmottelin, että miltä se näyttää välijäähyttimen suhteen, niin kyllä siihen mahtuu se, sanotaanko, että 600 milliä kertaa 300 kertaa 76, niin ihan mukavasti tuonne keulaan, että ei muuta kuin tehdä tuohon keularauta vaan, mihin saa siihen välijäähyttimelle helposti hyvät kiinnikkeet ja siihen saa tuon keulapellin myöskin tuettua nätisti ja kyllä ne näyttäisi kaikki siihen menevä ihan mukavasti. Nyt vaan tässä odotellaan kuumeisesti, että tulisi tuolta matkahuollosta ilmoitus, että turpo on saapunut, niin ei muuta kuin haetaan se ja ruvetaan sitä tuohon mallailemaan vielä. Ja ei kai tässä muuta kuin sormet syyhyäisi, jotta pääsisi tekemään, kun olisi osia. Homma jatkuu. Jep. Sieltähän se paketti saa. Ja ihan ajalla. Holsettia. Lähdetäänpä kokeilemaan, mitä tämä sanoo. Tämä moottori siitä. Ei muuta kuin niin sanottu unboxausvideo. Millä me se avataan? Onko meillä jotakin muuta kuin kaksi? Tämmönen avaustyökalu. Vetästään turpolla, jos vetästään. Turpolla turpo auki. No niin. Ei muuta kuin heittämällä lähti auki. En tiedä. Miten tämä on teipattu kiinni? On täällä ainakin teippi.
On täällä ainakin teitä. Oho. Oho. Sieltähän tulee ensimmäisenä KKD tarroja. V-bändi downpipe. Yes. Siellä on tiivisteet. Nyt on kyllä jotakin erikoisen näköistä. Ja se on johonkin juhliin lähettävä, kun kauluspaita tuli. Ei perhana. Karretin kauluspaita. Onpa hieno. Entäs sitten tämä itse jötikkä täällä? Minkälainen möykky se on? Lähdetäänpä katsomaan. Semmonen. Elikkä Holsetin 35 Pro MSF 12 pesä. Nythän meitä kaikkia jännittää tietysti välittömästi, että mitä tapahtuu, kun sitä tänne tarjotaan. Siinähän tapahtuu semmosia asioita, että kun tuo panta tuosta avataan tuosta laidalta tai käännetään se eri kohtaan, niin voisi näyttää ihan hyvältä. Tuo pitäisi tuo kompurapesä kääntää vähän eri asentoon, mutta sanotaanko nyt näin, että tämä videon teema on millipeliä, niin se jatkuu kyllä tässä asiassa ihan samalla tavalla loppuun asti. Mutta kyllä minä väitän, että sinne se holsetti sujahtaa. Sinne se holsetti sujahtaa. Pyöriikö se vielä kaiken lisäksi? Pyörii. Hyvä homma. Nyt se alkaakin sitten downpipe-mittailu ja suunnittelu ja ahtoputkien teko ja välijäähyttimen osto on vielä edessä, mutta täällä me päästään nyt eteenpäin menemään tässä projektissa ja valtavan iso kiitos tosiaan KKDlle, että lähditte projektiin mukaan. Vaikkei meillä karrettia vielä ole, niin on meillä ainakin karretin kamppeita. Mutta katsotaan miltä se näyttää tällä Holsetilla toi homma nyt toimivan, ja jos ei se toimi, niin vaihdellaan hinta sitten joskus. Hyvä homma. Ei muuta kuin kohti seuraavaa videoa. Tällä videolla on nyt käsitelty tosiaan hukkaportin ja pakosarjan asennus ja turpon tommonen koesovitus, ja seuraavalla video todennäköisesti on jo ahtoputkisto ja downpipe ja välijäähytin siellä paikallaan, että ruvetaanpa katselemaan sieltä lisää.